tietysti. Milloin muullonkaan voisin tulla tänne? Näettekö tuo sisko? Tuosta kaukalaukoista tuo tyyppi. Oho. Mennä kattoo. Mitä? Hän huomasi minut. Mitä siellä tapahtuu? Mennään kotiin. Lähden täältä ennen kuin poliisit tulevat paikalle. On liikaa hänen pakko. Ai. Ihan kun se oli siitä. Ai. Siitä kauhu elokuvasta. Minun tassuni. Tuleeko siihen murtumaan? Tuossa se talo on. Viedään sairaalaan. Voitteko te hyvin? Ai, sattuu. Sinulla pitää olla sekä käden... toi... käden pidin. Muuten sinun käteesi ei parantuisi. Se sattuu. Entä sinä sitten? Sattuu päähän ja jalkaani tuntuu jälkin ihan kuin se olisi murtunut. Sinä tehdään leikkaus huomenna. Soitimme vanhemmillesi ja myös hänen. Ja sanoit, että olisi voinut käydä pahemminkin, joten tämä on ihan hyvä juttu, ettei käynyt pahemmin. Joo. Annamme teidän nytten lepätä ja teille taisi tulla vieraita. Vihdoin tänne sai tulla. Kaverit. Mitä teille kävi? Voitteko hyvin? Tassusi. Miksi sinä tassun pititin? Koska se on murtunut. Jaa. Jalkasi näyttävät murtuneilta. Joo, niihin koskee ihan hirveästi. Annetaan itse levätä. Mennään ottaa sit, kun on hyvempi hetki. Joo. Ei kai taas tuo.